Elokuva Teatterin aikoinaan perustettu vuonna 1955. Väinö Tuuri Risto Uusikokko ja Kauko Kullas, mun isäni. Ja se oli silloin Kuvahovi nimellä. Ja minä olen aloittanut sitten tässä vuonna 1972. Silloin aikoinaan se on jo joskus 35 on tainnut olla ensimmäinen elokuvateatteri Kauhajoella tuossa nykyisen nuorisotalon paikalla. Ja sitten myöskin Päntäneen nuorisoseuralla on ollut elokuvateatteri, että niin kuin tämän elokuvan kulta-aikoina, niin voi sanoa, että oli kolme elokuvateatteria Kauhajoella. Silloinhan oltiin hyvin alamaissa, kun minä aloitin, ettei ollut kuin yksi teatteri ja kolme näytöstä viikossa. Ja siitä sitten pikkuhiljaa lisäivin niitä näytöksiä. Jotta minä nyt oikeastaan lähdin tähän hommaan suoraan sieltä kauppaoppilaitoksen jälkeen. Hyvin nuorena miehenä ja idealistina, että nyt Kauhajoella ruvetaan näyttämään oikein hyviä elokuvia, eli sellaisia, mistä itsekin tykkäsin, mutta aika pian sen sitten huomasi, että mikä se on se totuus, että kyllä elokuvia pitää näyttää yleisölle. Että lähinnä siitä syystä, että sitten saatiin elokuvat ihan tuoreeltaan ja sitten tekniikka ajantasaistettua. Ja sehän katsojamääriin vaikutti heti hyvin suotuisasti, että ensi-illat oli sitten meillä heti tuoreeltaan, kun ennen niitä piti odottaa sitten se kuukausi kaksi. Mitä suositumpi elokuva oikeastaan oli, niin sitä kauemmin sitä piti odottaa. Ja ihmiset nyt kerkis käymään sitten innokkaimmat Seinäjoella jo katsomassa ensi illassa sitä. Ja sitten kun meille tuli se kyseinen elokuva, niin sitten olikin jo uudet ensi illat kaupungeissa, mistä sitten taas puhuttiin, että se ei niin kuin toiminut. Tämä on ollut sitten meidän pelastus, kyllä. Kyllä mä sanon sitten, kun monet on, kun me mentiin etujoukoissa täällä Pohjanmaalla tässä digitoinnissa, niin sitten ympäri Suomia kyseltiin, että kannattaako, niin kyllä sitä joutuu jo kaikiselle sanomaan, että kyllä tämä on elämän ja kuoleman kysymys. Ja nythän tämän vuoden lopussa ne loppuu filmikopiot kokonaan, että senkin puolesta ei ole mitään näyttämisen mahdollisuuksia enää uusien elokuvien suhteen. Se oli noin 100 000 euroa ja elokuvasäätiöhän avustaa sitä 40%, ja täällä sitten Kauhajoen kaupunki osallistuu myöskin siihen omalla panoksella, ja sitten oli teatterin oma panos, että kyllä se on yksi paikkakunnan arvo se, että onko siellä elokuvateatteria vai ei. Ja tämän kokoisilla paikkakunnilla ei välttämättä ole, että tässä nyt lähistöllä voi sanoa, että jos mennään Satakunnan puolelle, niin seuraava elokuvateatteri on Parkanos ja on kai digitoimassa nyt, ja sitten seuraava on Porissa, että ei esimerkiksi Kankaanpäässä ole elokuvateatteria. Ja sitten sellainenkin hämmästyksen aihe, että Oulun ja Rovaniemen välillä ei ole yhtäkään elokuvateatteria tällä hetkellä. Ja nyt saattaa Kemiin olla tulossa. Eli käyttäkö elokuvissa? Kyllä minä käyn. Kuinka monta kertaa vuodessa? Semmoinen 5 kertaa. Käyttäkö Kauhajoella elokuvissa? No Kauhajoella en käy elokuvissa, vaan käyn Helsingissä lähinnä. Mistä syystä ei Kauhajoella? Helsingissä on parempi elokuvatarjonta kuin mikä täällä Kauhajoella on. Eli toisin sanoen tarjonta ei ole riittävän monipuolista täällä? Ei ole. Ja lisäksi äänentoisto ja tämmöinen kuvan laatu ei ole niin laadukas. No onko lippujen hinnat kohdettu? No lippujen hinnat on Helsingissä tällä hetkellä semmoinen 11-12 euroa. Riippuu onko 3D-elokuva vai ihan tavallinen elokuva. Että kyllä sen mielellään maksaa hyvästä elokuvasta. Niin.
Käyttekö elokuvissa? Satunnaisesti. En kovin usein kylläkään. No, silloin kun tulee jotain sellaisia elokuvia, mitä suuresti odottaa, se kerran kaksi tulee käytyä. Käyttekö kauhean elokuvia? No nyt kun mä täällä asun, niin joo, kyllä mä täällä on käynyt. Onko tarjonta riittävän monipuolista? No kyllä mä sillä lailla oon yllättynyt, että täällä kuitenkin näitä uusia leffoja tulee ihan ensi-iltoina niin kuin samaan aikaan kuin muualla. Suomeen, vaikka tämä on tällainen pieni paikka kuin tämä pieni teatteri, kyllä tämä mun mielestä on ihan riittävä. Onko lippujen hinnat kovemmat? No, niistä voisi euron tai kaksi ottaa pois. Käyttekö elokuvissa? Kyllä, aina silloin tällä. Kuinka monta kertaa vuodessa? Kyllä se jää alle 10. Käyttekö oman paikkakunnan teatterissa? Kyllä, välillä muualla. Onko tarjonta riittävän monipuolista täällä? Kyllä, mä oon ainakin miten, että on kaikenmoista elokuvaa, mikä tulee, niin kaikkea on tarjolla. Onko lippujen hinnat kohdillaan? Ehkä ne vois olla vähän matalemmat näin opiskelijaa. Käyttekö elokuvissa? Kyllä, aika paljon. Kuinka monta kertaa vuodessa? En mä vuodessa tiedä, mutta kuukaudessa semmosen 2-5 kertaa. Käyttekö oman paikkakunnan teatterissa? Mä oon täällä Kauhajalla käynyt kerran, Kurikas mä asun, mutta siis joo, oon mä täällä käynyt. Onko tarjonta riittävän monipuolista? No ei se oikein näissä pienemmillä paikkakunnilla ole, että mitä vertaa esimerkiksi johonkin Seinäjoelle, niin kyllä siellä menee enemmän leffoja ja niitä menee pitemmän aikaa ja näin poispäin. Onko lippujen hinnat kohdalla? Se ihan riippuu leffasta, että kyllä siellä on näitä susileffoja, mistä pyydetään ihan liikaa mutta sitten tietysti ottaa nämä hyvät leffat, niin sen aina tietää sitten, kun on käynyt katsomassa sen, että oliko se nyt sitten hintansa arvoinen. No kyllä sillä, jos se on niin perhe hoitaa sen, niin kyllä se sillä lailla menee. Mutta jos siihen ruvetaan palkkaamaan oikein työvoimaa, kun nämä näytösajat vielä hankala keskittyy tuonne iltoihin ja viikonloppuihin suurimman osat näytökset, niin kyllä siitä olisi sitten kannattavuuspohja pois. Pohjanmaa on niin kuin niitä katsotumpia meillä ollut, että aikanaan se Uuno Turhapuro armeijan leivissä ja tämä Pohjanmaa ja sitten toi Titanic, ne on ollut ne, ja sitten tänä vuonna aivan ehdoton tämä Härmä. Että näitä sopii tulla kyllä tällaisia niin kuin Pohjanmaalle sijoittuvia elokuvia ja nimenomaan näitä maaseutuelokuvia, että jos tehdään kotimaisia elokuvia, niin tehdään näitä niin sanottuja urbaania kaupunkielokuva ja kaupunkikuvauksia, niin ei ne nyt sitten oikein täällä maalla toimi sitten, ettei saa niin kuin kansan syviä riviä liikkeelle. Tie pohjoiseen nyt tulee sama hyvän katsojamäärän ja samaten Puhdistus tässä pitkässä juoksussa. Että sen rankkuuden takia sitä on vähän arasteltu nyt heti ensiksi lähteä katsomaan. Mutta uskon, että menee siitä huolimatta. Maaseutuelokuvat, komediat, lasten elokuvat, että nyt tänä vuonna Risto Räppää ja taas. Ja nyt varmasti Niko Kakkonen Lentäjäveljekset on sitten se seuraa. Kyllä ne on näitä niin sanottuja ihmissuhdedraamoja, ja helposti. Naisohjaajan tekemä ihmissuhdedraama niin on kaikista vaikein tapaus. Eli tämä pitää olla Salonen. Niin. Taikka sitten jos siinä mainitaan, että tämä on psykologinen thrilleri, niin sitten saa kans välttää. Eli ja saapuu oikealle. Niin. Thank you.
No kyllä siinä opera ainakin on suunnitelmissa, mutta tuota, se oli nyt sitten niin, että ne vaatii, että olisi pitänyt sitten esittää 6 oopperaa sitten niin kuin kaudella. Ja mä olisin kokeillut vaan yhtä nyt tässä vaiheessa, eikä niin suostunut siihen. Niin jäi ainakin toistaiseksi, että neuvotellaan nyt sitten. Koska ne on yleensä, ne vie paljon tilaa, että ne on semmoisia 4-tuntisia spektaakkelia. Niin. Mutta mielelläni kyllä esittäisi. Ehdottomasti tarvitsisi 2 salia, mutta toinen semmoinen pienempi sali, että kun tämä on nyt 162 paikkainen, niin olisi toinen sali semmoinen 50 paikkainen, niin samalla vaivalla näyttäisi sitten siellä toisessakin salissa ja saisi paremmin ohjelmiston suunniteltua. Kaupungin johtaja sanoi siinä vaiheessa, että kyllä se on niin kallis investointi, että mitäs jos me autettaisiin vähän sua tässä nykyisessä salissa. Ja silloin laitettiinkin juuri nämä uudet kalusteet sisälle ja tuo äänedigitointi.